Voilà. Voilà. Ja vielä. Laulakaa. Mulla oli ruotsi kutonen. Kiitos! Paju featuring Pilström Pile. Nähdään kesän festareilla. Jare ja Ville Kallelle kova haaste. Annetaan Pajulle vielä mikki ja vetä hei yhteislauluna tässä vielä se, mihin tämmönen tilaisuus on pakko päättää. Pojat jää vielä tähän hetkeksi ja sit lippikset pois päästä. Tehari! Oi maamme Suomi synnymää, soi sana kultainen, ei lapsa, ei kula, ei vettä rantaa, rakkauttaa, kuin luonaa tää pohjoinen, maan kallisi siihen, ei lapsa, ei kukku. Ja Suomi. Maailmanmestarit jää vielä hetkeksi. Seuraavana vuorossa nimmarit ja jako. Hetken aikaa on pojat paikalla ja sit päästetään heidät.